Toinen oli ulkona hakkaan raksaa kummatkin varmaan tässä. Toinen on ylhäällä tää. Mä en oo sussa. Lausukin. Toinen meni nurkkaan piiloon. Fokus, pystyt. Ruukut, Ei nää ei oo huomannut sua. Mä annan niinku botteja. 60 letti. Missä friendi? Tää friendi ampumaa tossa tuolla. Juoksee karkuun. Jos mulla on. Ei. Aukkonista kitistää 5. Tässä ei tää. On 5. Mä otin selkä. Joo, mä kerron. Mä vedän tää sit. Eihän paniikassa. Tää edittää heistä lattia. Kossikit. Backki toinen. 60 toisen. Jää toinen. Track. No. Työtään mun tulosta. Nää fightaamaan. Eikä, mä oon tossa. Mä oon väissä haedissa. Mulle paljon raksaita. 50. Toinen on tässä puuboksissa. Kaunista. Tän tulee. Joo, tää tuo ylös. 30. Mä oon sitä sun jätkää. Backki. 60 letti. Toinen on tässä jossain mukana sen kanssa. Toinen. Se. Joo, tuu. Saakkas alta. Se on tässä. Plus. Tudu. Ei vittu tää äijään kun iso. Onko se vielä? Mitä vitussa? Pääsi 5 5 donki. Mä tekee lähes surkea yhtään. Bonus siinä, jäi. Nice. Full 5. Toinen. Nice. Rännää vaan näitä. Choppa. Ei, jos sä choppaat siitä, niin nää kumppaa meitä. Meillä on mitään toivoa. Ei vittu, tää on ihan toivo. Toivo pois. Tuu. Pitää vaan saada. Vetäis niinku leikit. Sanoa, kräkkäsin se. Joo, mä heittäisin 70 lettiä. Joo. Jäi ne on ihan botteja. Joo, minä. Mä hiilaan. Herra. Se meni siihen eka kerksen. Joo, mä tiedän. Mä oon sen seinällä tässä. Mä tuun selkeä. Tarautsa. Tarautsa taas joku. Tää verkko 5. Hakataan tää soolo tästä. Joo, mä menen alas. Jäi. 235. 35, 75. Ai vittu sun tiimeittään tuolla. Vittus mä oon 75, mä oon kräkää. Okei. Mä tarvitsin sun. Kyllä. Näin vaikka mä tosta listaa. Varo. Erittää. Varo alt. Tripa, 60 pointti! On mun ihan vituluja. Mulla olisi takaisin, eikö samputtu näitä vielä? Ei. Kova. No siis. Ei vittu silloin se koini. Perää. Puskas. Jep. Joo tässä. Vittus mä. Heila. Kuulee vaan vitusta. Jep. Ei anna tässä yksi katsotaan. Mä vedän biikin tässä.
Sitä ei saa päästä karkuun. Tää ei oo koinitiimi. Oli vaan mieleen. Full piece. Ihan full piece. Joo, on full piece. Jää, please. Tuo kun mä en näe tähän puskaan mitä. Tossa Kasvu löytyy, joo. Mitä? 5 löytyy. 30 löytyy, jäi. Please saadaan noin. Saadaan. Käppi kaikki. Nois. Kato, Pitää ota. lähteä. N1. Ei. Mä en vedä pasi. 150, jäi. Tuo. Nice. Täältä ei näe vittu. Sivusta ei näe. Ota pöri vaan. Sait saraukset siitä. Joo, otin noin. Joo. Mennään vaan. Ainakin suuremmalta. Tehdään paussi tähän. Joo, mulla ei oo fysikaaleita. Tuossa on. Varo sen tiimi vieressä. Se on. Ei mitään. Täällä oli tilaa lisää. Me ei edes pisata, mutta taas vedä kitti. Vieres pomppii 180! Kyllä. Tohon, alas 180. Kuus vaitti! Tarvitte myös bliiferi. Ei voi pysty. Tossa kato varo. Varo. Me voidaan tippua tohon viereen. Voitti joo. 60. Paine, ine. 150. Tuu näin. 30 vaitti. Nice. Reva. Onko sulla merkittä? On yksi. Tarppa. Mä vedän mineen vaan. Juu, vedä vaan. Mä vedän sen. Mä liitaan vähän vielä. Juu. Mä pitää vaan buildaa vitu. Joo, ei kato. Ei kato. Kato. Menen siellä. Pomppaa vaan ylös. Pystyy. Mä yritän pausata. Joo, mä pausan. Mä menen tilaa. Kato vaan raksaa Mä menen yli metkin. puolelle. Juu. Tarppa metinen. Joo, mulla on 100 kodia, vaan 400 puut. Tarvitaan refreshiikin kohta. Kato, tuu. Merillä. Tässä seinä, mun seinä. 80. Katto. Ei pääs ulos. Vainus. Mulla on faari. Joo, tarppa vähän mä vedän. Vedä vaan. Joutu. Moita, tiedätkö vaan. Mä slaidaan ja pausaan. Joo. Mulla on 200 raksaa. 60. Mä hiilaan vähän. Mulla on bigei. Täällä se bigi. Ei yks. Mä otan tappa. Ota body vaan siitä. Joo. Ja toinen. Mulla on tupla tuolla. Ota riiää sit. Mulla on raksaa kohta, mä tuun tohon. Juu. Mulla on 2 metalli. Tarppaa me tätä. Haitti, mulla on haiti vitu naamulla. Alainis. Tarvitse hiili? Tarvi. En tarvi hiili, sun pitää vaan holdaa. Mulla on 5 palo. Me ei olla ihan inessä. Se, että vedä tänkkää ihan Tarppa. sekaan. Mä tarppaan niin, mä vedän tän bigin. Okei, pitää Hyvä. mennä. Mä vedän. Tyysä. Kato alas Meijalla. tästä. Kato. Mulla on Kaikki. Vittu puolos. Kiitos, 60. Onko se mulla piki? Ei oo. Enkä mä yksi. Mä en blokkaa vasemmalta. Kato haitti, tiputaan haitti tuolta metallirampista. Tästä. Kato, toi metalliramppi tosta. Mä olen. Tippu. Pitäisikö me haastaa ne? Minä haastan. 20. Hyvä. Ei vittu haastaa mitään. 80. Jäi. Mulla on 0 pala. Puskas. Vittu. Tappa olemme. Kaikki duvoja. Tässä on puskassa duvo 0 raksalla. Fippi tuolla oppanissa. Otan sun poodi. Lähtee tuolla ylöspäin. Ja siinä on metkit. Siihen jäi met. Vedä. Sä oot top 2 tästä. Pääsee noista. Ei vittu. Kotkaa! Tosi sasi. Mä en mene iholle. Jep. Mä en vähän vaan ahistele. Mä käyn salaa ainakin digit täältä sen. No mä taas tähän katoreunaan. Tuu. Varo. Crackit. Ja? Toinen meni Toinen alas. alas. Mä otan body. Kato. 35 väitti. Okei.
Tos kulmassa. 3-5. Onks kummatkin siinä? On chilla. Crackki. Viskuvaitti. Voidaan spotsi. Toinen pääboksi. Mä tuon. Chilla. 2. Toinen. Ihan full box. Yes. Toinen tässä. Sekin oli äsken hevonen. Sä voit yrittää vetää resi. Näette poika. Joo. Mä oon... Tossa. Noniin. Y, T, Y. nyt. 5. Crackki. Toinen ei pusketa, tää toinen tiimi toinen myös. Älä mene iholle liikaa. Mä saan pinsattua niitä. Hyvä. Mä luotan nyt sen verran, että tää yksään jäi viimaan. Mä oon siinä puuttuu. Crackki. Jee. Mes. Mä menen. Joo. Se on tossa. Sä oot tossa ihan loukkaris. Niin on tossa mulla on puun takana. Crackki. Mä tos. Puska. Pusken. Ei, päkki. Tehdään toinen Jep. tiimi myös. Tehdään toinen tiimi. Täällä on Fisi, Viki, kaikkea. N, Y, T. Nyt. Nyt. Nice. Hei, Aine tässä. Kato. Selkää! 150! Älä tiputa mua. Rännä. Rännä, se on solo. 3-5 fightia. Jäi. Men. Tu. Jep. Alas tuodille vaan. Boksassa. Mä boksi. Sai raksaa hiiliä kaikkea. Nice. Vittu tuo oli se mitä me tarvittiin. Mulla on 100 bullia. Mä on ihan paniikissa tuolla. Mä tuun nyt sulla. Sulla on maailman ilmaiseroita menossa siinä. Aloitin tuosta. Tarvitaan vieläkin lisää refreshia. Ai mä oon jumpana. Why the fuck. Mä chillaan. Kotka, pystyy kattoo taaksepäin. Mä jäin... Nää tekee. Siinä mun kortilla on 2 jätkää, jotka on aivan lavea, mutta... Et kun nää kaikki tässä lobbyssa on ihan huonoja. Tiedän. Siis jos sä poraat noihin, niin sä saat ainakin 100 hitattua. Nää ei osaa rakentaa ollenkaan, nämä hyppää boksia. On 150 kulnia. Yritä säästää metallit. Toivottavasti kukaan ei näe mua lähkäämässä. Kattoo sun päältä. Siellä on raksa. 300 mulla metallin. Boksa. Otti niissä. Joku on siellä, kai siellä metallissa. Onksena? Pysy vaan loukkarissa tässä oikealla. Ei tarvitse ei tarvitse. 80 palaa. Neljä palaa. Se on sun. Paha oli tuolla. Älä paro. 80! Mä jumppaan raksoille.
Saa raksat. Mulla on 500. Älä. Kosta. Joo, ei. Ylös. Että Mulla on 600 on raksaa. 80 laittia. Joo. Vedä fisiin jos sulla. Joo. Riittää. Joo. Tuu vielä. Ei vittu mua blokkaa mitään niin rampella. Päälle vielä. Joo. Me tarpataan tästä sisään. Varo selkä. Joo. Onko sulla kovii tällä? On mulla pigi. Toivottavasti. Onks kovii? Mulla on 100 raksaa nyt. Mulla ei näistä, mulla on 0 kovii, 2,5 puuta. Mä vedän vielä yhden boksin. Ei näe. Kato taakse, tänne. Oota mä katon. Toi on ihan yli 1 HP siinä. Jäi. Nice. Ei saada luuttaa siinä joku. 1 HP, 80. Mä vedän bigi. Valmiin Ensone. Vedän valmiiksi pisi. Mulla on Mulla 90 raksaa. Joo. Ota tosta. Kato alas. Oota mä katon. Tuu. Hounasin siihen yhä. Ne meni alas. Tuu. Ei. Jätä. Me pitää mennä valapiin. Tässä on meidän tarppii hetken aikaa vielä. Nyt loppuu meidän tarppii. Tuu vielä läpi. Mä oon kus. Onks sul fisi? Joo. Mä blokkasin tohon vielä. Juokse läpi tänne. Vähän olemassa. Mulla on leikit 0 palaa. Mulla on 8. Joo, mulla on nyt 0 palaa. Kato alas, se stoppa. Ota. Ei. Kato. Edistä. Sano. Jäi. Tuli. Niin. Body vaan. Ylös. Mulla on käppi. Pulla takas. Okei, nice. Mulla on 4 kittiä kaikki vittu. Okei. Tuu. Mulla on back. Me pitää mennä siihen tappiin. Ei me päästä sinne. Tappi on tossa. Se on. Onks se ylhäällä? Ei. Tuu vaan. Mulla on ihan vitusti raksaa. Mulla on 100 bultia. Joo, mulla on raksaa. Pystää tarppaan tää kyllä. Meidän pitää stikkaa yhdessä. Katsotaan. Joo. Otats vähän puut, 100 puut. Kato, tästä alas. Tippu, 150, jäi. Nice. Vitu ihana. Ota fisin tosta. Oot se mus? Oot. Mulla on 400. Varovalta. Joo, mulla on raksaa. Puuta. Joo. Mulla on 400 puut kanssa. Mä vedän bigi. Joo. Kato alas, 100. 130. Boksis. Jätä. Vittu, osais puhua. Full boku. 200. Joo. Jäi. Otat medikittit. Mulla on 6 kittiä. Okei, mä pelaan nyt. Tuu. Jätä. Juu. Sori, blokkasin. Joo. Nyt vois tikata eessä. Mulla on 6 kittiä. Mä voitan heal-offin 6 kitillä. Oota mä katon alas. Varo. Juu. Mulla on second height vissiin taitaa. Mä tiedän tää toinen Ei tiimi ole haluu tässä vännää mua. Varo alas. Jäi. Tai raksat. Tuu muu. Meidän pitää stikkaa nyt yhdessä. Kaikki kohta somppaa meidän. Onks sulla metalliseiniä täällä? Joo. Heitä vaan kattoa metallia. Kattoo ihan vitusti metallia. Kyllä mä laitan. Mä koittaa tehdä kaikkeen, että saa... Ne ottaa priedihte. Varo. Hyvä. Varo. Mä koittaa ihan vitusti. ERL. Mä Joo. sanoisin. Mä en oo näin ärlyyn menossa. Kleimaa vaan niin paljon. Mulla on ollut. Boksis. 150. Ei mä kuolin. Ei vittu. Sisos. Mistä toi tuli? Mä piimaan takia mä olisin... Ei kun mua täkätään just selkään tuolla kurkepyssyllä. 30 toiseen, 30 tohonkin. 30 siihenkin. Kaikki. Hyvä. Mennään kiinni. Onko sulla bigea? Okei. Tai fisi? Ei. Mennään fightaamaan sen. Pitääks suora väine? Ei mennä suoraan enää. Tuu tähän, tuu pressurattu tää ei. Lippa. Jee. Hyvä. Mä otan fini. Body. Tapetaan tää jätkä tossa alle, se vetää taas hiiliä. Jop. Tota. No oli ihan vitun paskaa. Vaihtaa zones. Paljon vaihtii? Kuskaletti. Jäi. Nice. Saadaan tää. Joo, se on body. Paljon vaihtii? Kuskaletti. Ei vittu. Kyllä meillä alueella. Jop. Meidän pitää päästä alueelle.
Jätä armori seini. Seinä. Hyvä. Jee! Kun mä tiedän. Mitä vittua. Pois. Tulee tiimi siihen. Varo. Noin eluu täällä. Sai seinä. Varo. Ottaa wide editi. Otan jotain arikädestä. Hyvä. Joo, otetaan dashit. Me painetaan tota vasenta puolta. Jep. Nice. Tässä on loot. Ei oo. Mä painaan nyt tohon mun merkille. Jep. Tasan mun merkille, dash. Ota sprintti. Tähän. Onks se alueella? Ei. Dashaa kerran inäydestä. Tää on dashin vedä viedä. Käydä vaan metalliseen niistä tarvii. Jep. Vittu kuolee siellä. Tu dasheen nyt. Tu. 3 dashia. Me ei kiieta tohon, me mennään parempaa pois. Tän tiimin päällä. Okei. Joo. Mulla. Naisus. Joo. Mulla on 2 seinä vielä. Joo, mulla on 1 seinä. Tosta tulee, tosta boxista. 3, 4. Kato noit, ne lähtee nyt. Saatainen. Kato. Nää lähtee ihan just. Joo. Nyt. 150. Käkki. Mä buillaan meitä nyt. Niin. Lainas. Mä katson tässä kun dashaa uudestaan, mä vedän shotgunilla sitä. Mulla on vaan 400. Tosta tulee. Joo. Vedetään. Mulla on tosi hyvät rakset. Kato. Tästä lähtee duo alhaalta. Ei vittu no siinä. Tonne. Mä splittaan sulle rakset. Joo. Mulla on muutamat rakset. Kovat vaan. Ota puuta. Jep. Meillä on vielä 2 dashia. Varo tohon. Ei venä. Fisi nyt. Tuu. Räppää ylös. 2 dashilla tonne pitkälle. Konnektaa tähän tiimiin. Tän tiimiin. Vittu on hyvä. Tästä ylös. Hyvä Ekku. Sulla on niin vittu juice peppu, Ekku. Mä vedän hiili. No, mä nostan jälleen. Sori tosta menit nonchalantista freakiksi suht nopea. Mä vedän pigi. Onks sun mitä vaittia? Splasee? Metkitti. En mä tarvi sillä. Tää tulee vitusti. Meidän pitää vaan liikkua. Edes vastuuttomassa tilassa, niin. Tuu. Kotka. Jee, mä tulin. Oh, Ekku, sä oot niin hyvä tarppaa. Rauta. Ekku, sä oot niin hyvä rotate. Mulla tuplat siellä. Hyvä Ekku, ammu sitä. Show them Ekku. Mä tarppaan. Mulla on 2 polttaa kovia. Mä lainas. Varo. Joo, ei. Kavare etteen ota se seinä. Kato Tää on taakse. aika puon. Kato. Tässä. Se on 5. Sä jäi. Saadaan me body. Ei. Tippu. Ei. Kato tohon. Mä vedän. Mulla Nice. pakki, tää pitää. Mulla on 100 metallia. Pitäisikö mennä tarppaan? Vanha vittu, tässä ei ollut meidän lottia missään kohtaa. Hyi vittu, me täytyy just hakata. Tuplat! Hyvä. Jäi! Hyvä! Tutu! Jep. Ei! Jätä! Ei vittus. Mä otan medit. Okei. Tuu ylös. Jep. Mä tarppaan. Mä en saanut vittuakaan kovia tosta. Vaikka mulla on 400 metallia. Tos. Mä vedän fisiin. Joo. Tuohon ramppi, tuu. Meidän pitää pysyä. Oot mä sieltä? No ei. Oot sä hyvissä? Meillä on melkein haitti jopa. Niin on. Mulla on second haitti. Pysä missä flippaa haitti alas. Ei haitti full rännää meitä tossa. Full rännää haitti alas. Meillä on vielä inästä. Mulla ei oo yhtään hardea. Mulla on pari, vedä fisi. Pitää tippuu. Vedikö sä fisi? Et. Ei vetän. Pitää vetää. Mä vedän fisiin. Mä vedän. Aika vedän. Varo alta. Tuu, me dropataan tän tiimin jälkeen. Tuu. Tän päälle. Mulla on 100 raksaa. Mulla on ihan Mulla vitu. on... Mä tiku ihan... Mä oon chilla. No mä tuun suhun. Joo. Mulla on 3 palaa. Paljon sulla on media? Mulla on 3 medi. Ota tosta. No. Vedä fisi vielä. Me vedetään tähän. Jep. Tähän. Jep, mä oon sus. Hyvä. Mulla on 4 armoridi. Joo, hyvä. Kato alas tosta. Jep. Toho.
Alan pelakko. Vittu. Kidit täällä. Tosta ei. 100. Ammu. Vittu se stiilattiin. Äpärä. Kräki. Jäi. Me mennään tohon. Okei. Body siinä jossain. Mä oon Chris. Sain body. Ihan vitusti roksaa. Mulla on ihan vitusti Okei. roksaa. Tus. Mä kleimaan edestä. Joo. Mulla 5 palaa. Mulla on 300 roksaa. Pysy mus. Tässä on päällä jätkällä mitään raksaa. Tuu. Kräki. Se on kräkki. Johnnis. Joo. Päällä. 50. 150. Tästä. Mä sain paloja. Joo, hyvä. Mulla on nolla palaa. Sun pitää puolella. Sä palaat kidit. Joo. Ota kidit. Mä vedän fisi. Tuo low Chris. Joo. Jäi. Sooloi kaikki. Mulla on kitit. Heitä. Tossa on sun takana. Tässä on vielä 3 lisää. Mun bodylla 3 kittiä lisää. Top 2. Se vetää kittejä tossa. Pitäisikö mä haastaa se? Se on siinä kaunin päällä. Mä tiedän. Mä haastan. Merkitte. Ei. Ei, Ante.